No niin, terve taas. Tässä mä pidän tämmösen, mistä mä oon aika monen ihmisen kanssa puhunut. Mä oon ite automekaanikko, talonrakentaja ja sit on pari vuotta käynyt lääketieteen luentoja Diakoniaopistolla ja tässä on mun luennon aihe. Eli tässä on ihmisen eli elollisen ja sitten ihan perusauton yhteneväisyydet ja eroavaisuudet. Ja perustietohan on se, että oikeastaan kaikessa olevaisessa on solurakenne aika samanlaista, että elävä ja kuollut fyysinen ja fysiikan materiaali niin vastaa toisiaan muuten, paitsi että toinen on itseohjautuva ja toinen on ehkä enemmän ulkoa ohjautuva. Mutta tässä on perusjuttu. Eli syntymä, kokoonpano, piirustukset. Ja puhutaan nyt, oletetaan, että tämä on nyt lapsi. Tässä on pojan toi pingviini. Sitten tässä on auto. Eli syntymässä niin ihmisellähän on napanuora niin kuin muillakin eläimillä. Niin se toimii ravinnon ja virran ja energianlähteenä, joka autossa se on taas laturi, mikä lataa patterit täyteen. Ja ihmisissähän ne patterit on sitten ihan nämä sokerisuola, nestetasapaino. Eli ihmisen napanuori ja auton laturijohto. Ja sitten reaktio ja käskynvälitys. Esimerkiksi autossahan se on ihan, että käskynvälitys. Voidaan sanoa, että tämä Nikko RC:n kauko-ohjain vastaa vähän me koulutusjärjestelmää. Yksinkertaisuudessaan se antaa käskyjä tuolle pölyiselle likaiselle autolle, joka muuten vaatisi pesua. Kun lapsetkin vaatii välillä kylpyä, niin kaukosäädinen koulutusjärjestelmä ja sitten tässä on tämä lapsi, joka myöskin ulkoa ohjautuvaa niin sanottua mallioppimista käyttäen kasvaa ja elää. Sitten kun lapsi kasvaa aikuiseksi, niin se alkaa elimistö hapettumaan, kulumaan. Sitä se tarvitsee aina uutta ravintoa ja virikkeitä, tekemistä, vaihtelua, että se pysyy virkeänä. Se mieli pysyy virkeänä, fysiikka toimii. Tässä on ihan sama sille, että autossa, ainakin oikealla autolla, jossa mitä vähemmän mä sillä ajat, niin se enemmän se rapistuu. Että ihmisessä on myös se, että ihminen on tehty liikkumaan. Ihmisessä on vaan se lataamisvaihe. Eli se lataa itse itsensä levo ja ravinnon kautta. Ja sitten se tarvii mentaalipuolelle unta. Tuni on sille se lepo, kun auto taas toimii oikeastaan paremmin, mitä enemmän sillä ajaa ja mitä vähemmän pysähtelee. Että sen takia taksiautot ja ambulanssit ja muut, niin jatkuvassa ajossa, niin nehän moottorit kestää sen 1 000 000 kilometriä, että sitten vaan huollot ja näet. Auto hapettuu vähemmän, kun se on koko ajan käytössä, ja sitten taas ihminenkin hapettuu, mutta se tarvii sen mentaalipuolen, eli mielen levon. Ja sitten siinä on tuo ravinto, no se ei ole karamellia, ruokaa ravinnoksi. Ja tällä on sitten se sähkötekninen ravinto. Mutta tässä on se sama, että ihmisessähän on ihmisen hermosto.